Tervetuloa Helsingin kansanlähetyksen Alppi-studioon. Vieraanani on Antero Laukkanen. Kiitos. Edelleen tervetuloa. Tänään käymme paria elämän suurta kriisiä lävitse. Konkurssia ja sitten sairautta. Olin vuonna 1991 uutena kansanedustajana seuraamassa eduskunnassa, myöskin talousvaliokunnassa, sitä mitä rahamarkkinoilla ja yrityksissäkin tapahtui. Minähän olin etuoikeutettu. En kokenut vaikeuksia, mutta yritän aina jälkeenpäinkin joskus ymmärtää. Ja kun katson tietysti tätä aikaa, jossa myöskin talous on, taloudessa on tiukkuutta ja koroissa on tiukkuutta, että mitä se saattaa ehkä merkitä. Sinulla oli oma kokemuksesi yrittäjänä, mitä se tarkoittaa, kun tiet nousevat pystyyn. Haluatko vähän kertoa siitä? Joo. Lama tuli 90-luvulla aivan kuin puun takaa. Niin, 90 vuoden aikana alkoi nousta. Ja 90 se näkyi jo sillä tavalla, että yrityksiä alkoi mennä konkurssiin todella paljon ja meiltä meni asiakkaita konkurssiin ja sitä myötä jäi saatavia paljon ja koko kauppa hyytyi todella nopeasti ja meidän ensimmäinen yritys meni konkurssiin ja sitten meni vielä seuraavan 2 vuoden aikana 2 yritystä konkurssiin ja isoja meidän asiakkaita, Renlund ja Huber ja tällaisia ihan niin kuin merkittäviä toimijoita kaatu. Ja siinä kohtaa sitten menetimme koko omaisuutemme ja ulosottomies tuli ja kahdesti tyhjenti meidän asunnon. Ja ne oli rankkoja aikoja ja ne oli hyvin sellaisia, no sanotaan näin, että ne jättää sieluun niin valtavan jäljen. Että muistan, kun ulosottomies tuli meidän asuntoon ja oli semmoinen nuorempi ulosmittausmies mukana, joka sitten sanoi tälle vanhemmalle, että näethän sinä, että täällä ei ole mitään ulosmitattavaa. Niin siihen vanhempi vastasi, että kuule, kun täällä ollaan, niin nyt mitataan. Ja sitten hän alkoi laittaa lappuja meidän omaisuuteen, jonka olimme itse hankkineet, että emme enää omista yhtään mitään. Ja muistan, kun hän meni vaimoni vaatekaapille etsimään sieltä, että onko jotain kätkettyä. Ja sieltä sitten nosti vaimoni alusvaatteita ja minä kysyin häneltä, että mitä ihmettä sinä sieltä haet. Ja hän katsoi minua oikein tuimasti ja sanoi, kuule, usein näihin piilotetaan timanttia. Totesin hänelle, että kuule, jos mun vaimon alusvaatteessa on timantteja, niin me tuskin oltaisiin täällä ulosmittauksen kohteena. Mutta niin nöyryttävää se oli ihmiselle ja ihmisarvoa alentavaa, että se on kyllä jäänyt mieleen. No, asiat meni niin kuin meni ja sitten myöhemmin haimme velkajärjestelyä, ja johon emme päässeet. Tein valituksen niistä sitten itse tuonne hovioikeuteen ja hovioikeus hyväksyi valitukseni ja sitten palautti asian käräjäoikeuteen ja sitten lopulta pääsimme velkajärjestelyyn, joka sitten loppui 2004. Ja tosiaan kiitos sinulle, Jouko, silloin niinä aikoina olin sinun yhteydessä ja sieltä saakka on meidän ensimmäinen kontaktimme, jossa pyysin sinulta apua velkajärjestelylakia, että saisin sen ja sen kommentit. Ja olin todella iloinen, kun muutamassa päivässä sain sinulta postit. Ja muistan, kun sanoin vielä kotona, että no joo, on erikoinen kansanedustaja, kun näin nopeasti tuli tavarat. Että, mutta siitä alkoi meidän todella pitkä ystävyys. Ja olen aina arvostanut sinua todella paljon. No sitten, kun tämä eduskuntatyö alkoi, se oli muuten 97, kun alkoi eduskuntatyö, ja 98 alkoi velkajärjestelymme. Ja 98 toimi, joka oli lakivaliokunnassa, niin
hänen pöydälleen tuli velkajärjestelylain uudistus, ensimmäinen sellainen. Ja muistan, kun ihan ensimmäisiä papereita oli, luin niitä velkajärjestelypaperin uudistuksia ja huomasin, että siellähän on paljon asioita, jotka ei pidä ollenkaan paikkaansa. Mm. Ja muistan sen, kun toimi otti minut sitten mukaan ministeritapaamiseen, jossa oli ministeri Koskinen ja Eva Biaudet ja kävivät läpi sitä velkajärjestelyn sisältöä. Ja aikani seurasin ja kuuntelin ja sitten nostin käteni ja kysyin, että voinko sanoa jotain. Ja sitten totesin, että anteeksi nyt vaan, mutta se ei mene tuolla tavalla. Ja muistan aina sen, kun Eva Biaudet kysyi minulta, että no mistä Antero sen tietää? Ja minä sitten vastasin hänelle, että niin, keskuudessaan on köyhä, joka on velkajärjestelyssä. Ja kokemusasiantuntija. Ja molemmat ministerit alkoivat nauraa ja sanovat, no niin, nythän me ymmärrämmekin. Ja sitten sain puheenvuoroja. Ja olin tosi iloinen, että moneen asiaan siinä laissa pystyin vaikuttamaan sitten ja auttamaan toimia ihan aidosti ja tuli hyviä muutoksia siihen. 2004 loppui tämä velkajärjestely. Selvisimme siitä nyt se on muisto, omalla tavallaan rikas muisto, koska kyllä se aika oli todella raskasta, sillä niin vähän on se käyttövara, joka siinä jätetään ihmiselle elämiseen. Ja joka euro seurataan sitten, mitä kyllä saa, ja se pitää myöskin ilmoittaa ja niin edelleen. Kyllä, joo. Jälkitilitys tuli sitten, kun 5 vuotta oli kulunut, niin piti antaa tilitys vielä kaikista tuloista. Ja muistan, että kun meillä oli sitten jokunen euro tullut enemmän kuin oli arvioitu, niin sitten joutui vielä niistä tilittämään lisää velkojille. Mutta sitten se on ohi ja ajattelin, että on se mielenkiintoista, että täällä mä nyt olen eduskunnassa töissä ja mun palkasta kaikki, suurin osa menee velkojille. Silloin kun olit siellä avustajana. Joo, kyllä. Vaiheessa. Mutta sitten on toinen suuri kysymys. Se on sairaus. Kävimme sinun ALS-sairauttasi, joka on vähitellen lihaskunnon vievä sairaus. Totesit, että ennuste on mitä tahansa vuoden ja 10 vuoden välillä. Joo. Nykyisen tietämyksen mukaan ja lääkkeitä ei oikeastaan juurikaan sitten siihen ole. Miten tämä lääkepuoli, siitäkin olet joskus kertonut? Joo, siis maailmalla on 6 lääkettä, joista yhtä saa vain tuoda Suomeen. Itse söin sitä lääkettä jonkin aikaa, mutta sen haittavaikutukset oli suuremmat kuin terveysvaikutukset. Niin sitten lääkärin ohjeen mukaan lopetimme sen. Nyt olen pyytänyt erikoislupaa, että voisin tuoda Yhdysvalloista juuri hyväksyttyä uutta lääkettä, joka voisi elinikää pidentää 2 vuotta. Ja saimme siihen siis nyt luvan, mutta lääke maksaa 3 miljoonaa euroa vuodessa. 3 miljoonaa euroa vuodessa. Joten en ajatellut tähän kroppaan kyllä 3 miljoonaa uhrata, vaikka semmoisen rahan jostain saisinkin. Ennemmin sitten annan sen vaikka lapsille ja lastenlapsille, kun laitan tähän kuolevaan ruumiiseen semmoisia rahoja. Joten ollaan tässä nyt sitten vielä yhtä olinkortta kokeilemassa, ja se on se, että josko lääke tehdä sitten tällaisena goodwillinä antaisi sen lääkkeen ilmaiseksi. Sitä nyt kokeilemme ja katsotaan sitten onnistuuko. Niin, olisit myöskin kokeen kohde. Varmaan se ei ole niin vakiintunut lääke, etteikö vielä niin selvityksiäkin tarvittaisi. Kyllä, varmasti. Että kun on lupa saatu myydä sitä, niin se perustuu testeihin, jotka on onnistunut ja varmasti haluavat nähdä sitten käytännössä niin kuin laajemmallakin joukolla, että miten se oikeasti vaikuttaa. Nyt ostajia tuohon hintaan ei ole kovin paljon. Se on se ongelma. Ei ole oikein myyjän markkinat. Ei, ja voi kuvitella, että Kela tuskin korvaa Laukkaselle 3 miljoonaa lääkettä.
että se nyt on vaan realiteetti. Näin. Toinen vakava asia on tietysti kuolema, josta tuolla alussa jo vähän puhuimme ja olen tätä ohjelmaa valmistellessa miettinyt joitakin näkökulmia. Sairaushan saattaa kohdata itseä, mutta saattaa kohdata puolisoa, lasta, isoäitiä, isoisää monella tavalla ja usein ihminen silloin siitä riippumatta, onko sitten tunnustava kristitty tai ehkä vain tietää asioista jotakin, niin kysyy tietysti heti, että miksi Jumala sallii tällaista ja miksi juuri minä. Ja kysymyksiä on varmasti hyvin, hyvin paljon ja olen itselläni yrittänyt hahmotella, että jos itse olisin tuollaisessa tilanteessa ihan aktiivisesti ja varmaan olet Antero tätä miettinyt, niin mikä on sitten arvokkainta, mitä minulla on. Tai mikä on sellaista yhteistä, joka, jos minulla on se ja sinulla on se ja ystävällä on se, tekee meistä sitten rikkaita. Puhuit tuolla aikaisemmin rukouksesta. Se on loppumaton tili, niin kuin sinun annettiin ymmärtää. Rukouksen tili ei koskaan lopu, siitä voi siunausta välittää. Ja itse ajattelin näin, että kolme tärkeää asiaa uskossamme ovat luominen, lankeemus ja lunastus. Ja jotenkin ajattelen, että jos näistä on oikea käsitys ja oikea usko, niin eikö elämä silloin ole turvassa kaikissa tilanteissa. Miten Antero ajattelet, jos näin nyt ei kuolemaa eikä vakavaa sairauttakaan kohdanneena on helppo puhua, mutta jos ajattelen ääneen näin, että jos meillä on yhteinen usko ja ymmärrys luomisesta, lankeemuksesta ja lunastuksesta, eli Kristuksesta, niin voisiko se olla semmoinen pohja, joka lohduttaa ihmistä sitten tuossa hädässä? Olenko nyt liian toivorikas ihmisen ahdistukseen? Et ollenkaan. Täytyy sanoa, että se yli 50 vuotta, mitä itse olen Raamattua tutkinut ja olen erittäin innokas Raamatun lukija ja tutkija ja opettajakin, niin nyt olen juuri siinä kohdassa, jossa koen, että Jumalan sana kantaa minua. Ei niin, että minä kantaisin sanaa, vaan Jumalan sana kantaa minua. Että se näkymätön voima, ne juuret, jotka on laitettu syvälle Raamatun totuuteen, niin ne juuri nyt kantavat minua. Vähän niin kuin siellä sanotaan, että et sinä kannata juurta, vaan juuri kannattaa sinua. Ja se on mun kokemus tällä hetkellä, että minua kannetaan. Se näkymätön Jumalan sanan voima on niin vahva sisälläni, että tällä hetkellä se vahvistaa uskoani tässäkin tilanteessa. Ja kun ajattelen tätä tematiikkaa tässä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, Jumalan rakkauden kohteeksi, niin siinä luomisessa se juuri minua viehättää, että minä tiedän, että hänen rakkautensa on muuttumaton, vaikka minä olen, mitä olen. Ja silloin, kun sairastun ja olen heikoimmillani, niin tämä rakkaus kantaa juuri nyt. Ja tietenkin ajattelen, että myös se, että jokainen meistä, joka täältä poistuu, niin poistuu heikoimmillaan. Kun me kuolemme, niin elintoiminnot hiipuvat. Ja silloin me joko äkkiä tai sitten kyllä, joko äkkiä tai vähitellen, mutta aina se loppulähtö on samanlainen. Ihmisen omat voimat loppuvat ja silloin hänet armosta kannetaan yli rajan. Ja tämä kuva on mulla hyvin selkeänä, mutta siellä on pohjalla tämä, että Jumala on aina rakastanut ihmistä. Senkin jälkeen, kun sitten tulee lankeemus, ihminen lähtee omille teilleen, niin tuntuu, että Jumala lähtee perään. Raamattu sanoi, että kun hän huomasi, että ei ollut yhtään ihmistä, joka etsi häntä, tai olisi tullut ihmiskunnan synnin ja ihmisen ja Jumalan väliin,
niin hän päätti itse auttaa itseään ja lähetti poikansa Kristuksen Jeesuksen lunastamaan meidät tästä kuoleman ruumista. Ja tämä valtava lankeemuksen mysteeri, jossa heti kun se on tapahtunut, Jumala kertoo jo oman suunnitelman. Sanoi, minä laitan vihollisuuden sinun ja käärmeen välille. Raamatun alkulehdillä. Ihan alkulehdillä, joo. Kyllä, ensimmäisen Mooseksen kirjan, onko peräti kolmas luku, että todetaan, että ja minä poljen rikki käärmeenpään. Minä tulen lopulta voittamaan. Minä järjestän niin, että kaikki, jotka haluavat, voivat voittaa. Ja nyt kun olen sitten miettinyt tätä lunastuksen valtavaa suuruutta, että sitten kun ihminen ottaa tämän pelastuksen vastaan, jonka Jumala on siis järjestänyt, niin alkaa tämä lunastusprosessi meissä. Tuntuu, että kaikki se synti ja ne taipumukset, joita meillä on, niin Kristus itse sanansa kautta tulee ja voittaa meissä sen pahan. Ja lopulta voittaa sen tavalla, jossa astumme sitten ylösnousemusruumiiseen ja koemme täydellisen vapautuksen. Eli kun täällä Raamatussa tosiaan aivan näissä alkulehdissä, toivottavasti meillä jokaisella on Raamattu kotona, näinhän meillä yleensä nyt kun aikana kuitenkin vielä on. Se on jännittävää, miten nämä ensimmäiset alkulehdet jo. Se ei ole ehkä helpoin kohta tutustua Raamattuun, mutta se on kuitenkin vaikuttava. Jo täällä ensimmäinen luku, toinen luku, kolmas luku Mooseksen kirjan alussa kertoo nämä ikään kuin suuret linjat ja sitten sen, mihinkä me olemme kaikki syntyneet. Että vaikka Jumala on luonut meidät ja maailman, niin me synnymme tänne syntiin langenneeseen maailmaan, jossa kuitenkin on jo Jeesuksen tuoma pelastus valmiina. Ja olen ajatellut tällä tavalla, että jos olen nyt terve niin kuin kohtuullisessa terveydessä olen, ja jos ja kun mulla on tämä usko, enkä minä en ole yhtään sen rikkaampi kuin on antero, jolla on tämä sama Jumalan antama. Se ei ole meidän tekemää uskoa, Jumalan antama usko, mutta hänellä on myöskin sairaus, niin kuin sinulla on. Minä en ole sen rikkaampi terveenä, etkä sinä ole sen köyhempi sairaana, vaan meillä saa olla se sama armo ja rakkaus. Tuleeko tämä mitenkään tykö sitä? Kyllä tulee lähelle. Olen lukenut uudestaan ja uudestaan tätä, että kuinka ulkoinen päivä päivältä kuihtuu ja menehtyy ja sisäinen uudistuu. Ja näen sen niin kuin käsissäni, jaloissani, väsyn ja en jaksa nostaa enää käsiä ylös kunnolla ja sormet ovat äsken alkaneet. Äsken taisin vähän sinun tukkaasi kammata. Oma käsi ei oikein nouse. Ei nouse enää. Tarvitsee apua ihan mihin vaan tahansa melkein nyt. Niin samaan aikaan koen käsittämätöntä sisäistä lepoa ja rauhaa ja jopa uskon henkeä siihen, että Jumala voi parantaa ihan minä sekuntina hyvänsä. Ja jos niin ei tee, niin sitten se on hänen asiansa. Sä olet silti yhtä rikas tässä uskossa, kyllä, joka Kristuksen kautta, kyllä, pelastaa, vie iankaikkiseen elämään, missä ei ole puutetta. Jotkut ihmiset ovat olleet niin ystävällisiä, että he lähettävät minulle tällaisia viestejä, että koska en usko riittävästi, siksi en parane. Ja joku lähetti sellaisen viestin, että koska olen ottanut koronarokotteen, niin Jumala rankaisee minua tällä kuolemalla. Ja hyvin rohkaisevia viestejä. Joo, juuri näin. Yksi lähetti, että toivon sinulle tuskallista kuolemaa, sillä älykkyytesi on kastemadon tasolla. Ja vastasin hänelle, että kiitos viestistä, kaikkea hyvää sinullekin. Ja ajattelin, että mahtaa olla ihmisellä paljon vaikeuksia, joka tällaisia kirjoittaa. Mutta totuus on juuri niin kuin Jouko sanoit, että se mikä on meidän sisällä, se ei ole ulkoisen vanki siinä mielessä, että se voi kasvaa silloinkin, kun omat voimat hiipuu. Ja en osaa selittää sitä, että miksi joka aamu,
kun herään ja näen oman tilani ja heikkouteni ja tuntuu, että jokainen päivä melkein, ainakin jokainen viikko on heikompi kuin edellinen viikko, niin tunnen iloa, kiitollisuutta, kiitän eilisestä päivästä, kiitän tästä, että sain nousta ylös, kiitän vaimosta, joka kohta vetää minut ylös sängystä ja koen sen valtavana rikkautena. Ja yksi asia, joka mulle on tässä tapahtunut, on se, että kun kesäkuussa kuulimme tästä sairaudesta, niin yhden kuukauden päivät itkimme joka päivä. Siis aivan niin kuin silmät punaiseksi. Itkimme yhdessä ja kysymme näitä miksi-kysymyksiä. Ja olimme tehneet aivan toisenlaiset eläköitymissuunnitelmat. Ja odotimme ihan valtavasti sitä aikaa, kun jäämme yhdessä eläkkeelle. Niin, se olisi ollut kovin lähellä maaliskuun vuodessa. Kyllä. Ja vuonna 2023, jos joku katsoo tätä joskus myöhemmin, puhumme niin, vuodesta 2023. Kyllä. Niin tosiaan olimme tehneet paljon suunnitelmia ja vaimoni sanoi mulle upeat sanat, joista ajattelen, että vau, mikä vaimo. Hän sanoi, että kuule rakkaani, olen koko elämäni antanut sinut muille. En ole koskaan valittanut. Nyt haluaisin sinut itselleni. Ja, no, ei ole kohtuuton pyyntö. Ja niin siinä niin kuin yhdessä suunnittelin. Vaimoni on vuoden nuorempi kuin minä, mutta päätimme, että jäämme samana päivänä eläkkeelle. Ja otamme nyt kerrankin aikaa itsellemme, toinen toisillemme. Ja meillä on monia asioita, mitä me haluttaisiin tehdä ja oli suunniteltu erilaisia matkoja ja muita. Sitten tulee tämä sairaus ja me itkettiin ja ihmeteltiin. Kunnes yhtenä aamuna tapahtuu taas se, että pyhä henki tulee ja valaisee sun mielesi. Ja molemmat istuimme siinä vierekkäin ja pidimme toisiamme kädestä. Ja sellainen toivon valo sytty, että tulee suunnata mielensä Kristukseen. Tulee nyt koko se sisäinen maailma rauhoittaa ja antaa Jumalan lupausten tulvia, että hän kantaa hyvinä päivinä, huonoina päivinä ja hän vie perille saakka. Ja päätimme, että tästä lähtien kiitämme häntä jokaista päivästä, teemme sen, mikä tuntuu hyvältä, mihin pystymme ja tällä tavalla aiomme elää sitten tämän yhteisen loppuelämämme. Toinen asia, joka tuli sinä aamuna meille, oli valtaisan selkeä kehoitus. Alkakaa rukoilla sairaiden puolesta. Ja niinpä, kun olen saanut ihan valtavasti viestejä ihmisiltä, jotka ovat sairaita, niin meillä on sellainen pitkä lista, jota käymme aamuisin läpi ja rukoilemme ihmisten puolesta. Ihmiset soittavat, minulla on tällainen sairaus ja heillä on paljon huonommin tilanne kuin meillä. Minä tiedän, että jos Jumala ei paranna minua, niin minä menehdyn tähän. Mutta on ihmisiä, joilla on valtavia kärsimyksiä, kipuja. Ja ehkä kestävät pitkään, ehkä ei ole kuolemakaan ihan. Niin, vielä. Aivan juuri näin, että heillä on tosiaan ollut niin kuin monta vuotta semmoista jatkuvaa kipua. Minulla ei ole mitään kipuja. Minä pystyn ajattelemaan selkeästi ja vielä vähän liikkumaan itse rollaattorin kanssa. Joten me ollaan kiitollisia, mutta rukoillaan näiden ihmisten puolesta. Ja että Jumala olisi heille armollinen. Ja tämä on meille tosi tärkeää saada muistaa muita. Ja rohkaista, tulee paljon puhelinsoittoja, on ihana rohkaista ihmisiä, että Jumala ei ole kaukana sinusta. Jos hän ei paranna sinua, niin hän ei ole kaukana sinusta silti. Olet yhtä rikas Kristuksen kautta, kyllä, kuin olisit terve. Kyllä, yhtä rikas, yhtä rakas. Että, niin, ne, jotka katsoo tätä ja ovat sairaita ja juuri saattavat miettiä, että mitä minä tein väärin, että olen saanut tällaisen, niin kyllä rohkaisen sinua, et ole tehnyt mitään väärin.
ehkä Jumala tällä tiellä sinua haluaa osoittaa sinulle vielä suurempaa rakkautta ja ymmärrystä kuin muuten olisit kokenut. Kiitos ystävä, kun olit kanssamme. Alppi Studio pikkuhiljaa päättelee tältä erää. Helsingin kansanlähetyksen sivulta löydät nämäkin ohjelmat ja paljon muuta. Ajattelin, että me yhdessä voisimme lukea, rukoilla vielä Isä meidän -rukouksen. Siinähän on tuo tärkeä alku, Isä meidän, joka olet taivaissa. Jos koet, että et ole kokenut, että taivaallinen Isä on sinun isäsi, niin voit meidän kanssamme liittyä tähän rukoukseen. Antaa elämäsi tämän Isän haltuun ja tämän Jeesuksen haltuun, joka tämän rukouksen meille opetti. Ja aivan koko elämäsi hänen haltuunsa ja johdatukseensa. Ja jos olet jo hänen hyvyyttänsä kokenut elämässäsi, niin silloinkin on hyvä rukoilla tämä rukous, niin vaikka joka päivä. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen.